Se on tän illan agendassa standin laitto puuhun. Se on hyvä olla tälleen tarpeeksi aikaisin liikenteessä tätä syksyn jahtikautta varten, niin pystyy sitten käyttämään tätä standia vaikka ihan luonnon valokuvaukseen ja muuten seurantaa tuossa kauden aikana. Minkä kauden aikana? Ollaan tosiaan täällä tämmöisellä mettäpläntillä, mitä mä oon metsästellyt tässä jo muutamia vuosia. Olen nähnyt täällä todella paljon elukkaa. Mä oon jousella täällä pääasiassa ollut, niin ei oo ihan kunnon holle ei tullut, kun tää on jotenkin tämmönen, no suht pieni metsäalue, mutta on aivan piukas polkuja, mikä tekee mun elämästä vähän hankalaa. Ja tää on tämmönen paikka, mihin mä oon haaveillut tämmöstä hang-on puustandia. Pistää jo vähän aikaa, mutta en oo saanut aikaiseksi. Kunnes nyt on se päivä. Tänään se tapahtuu. Mä tässä jo aikaisemmin mietin hyvin tarkkaan, tai luulin miettineeni hyvin tarkkaan, että mihin puuhun mä haluan laittaa tän standin. Mutta tarkemman tarkkailun jälkeen mä oon tullut siihen tulokseen, että mä vaihdan sitä puuta, mihin mä nyt pistän ton. Ja se on enemmän niin kuin keskellä tätä tämmöstä vähän aukeampaa paikkaa. Ja siitä on suht yhtä pitkä matka ampua tälle puolelle. Koska tuolta mäen päältäkin kävelee välillä elukoita. Ja tästä mäen alta. Sitten tuolta suunnasta ne yleensä tulee tähän, koska siellä on niiden ruokapaikkoja. Ja sitten ne myös tulee tätä toista puolta tässä. Joten mä oon nyt päättänyt, että mun standipaikka on suurin piirtein täällä. Tässä näin. Tämä on se puu. King of the mountain.